No niin, päivää taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Elikkä nyt jos täällä USA-tallissa tilanne tämmönen. Nyt mä oon saanut melkein kaikki tavarat muutettua. Nyt mulla on tää jyrsinkone täällä. Ja sitten on nuo työkalukaapit. Elikkä nyt on palattu vahtipäiviltä ja erikoisassa on nyt tauolla. Ja erikoisessa tuotti niin älyttömästi pettymyksiä, että nyt mulla olisi tarkoitus tehdä sellaista terapiaa tällä Revinrude-projektilla. Eli Revinrude alkaa olla nyt melko jännittävässä vaiheessa. Nyt mä oon saanut täysin valmiiksi tämän liitoksen tähän tehopenkkiin. Täällä on tämä kumipuslo tuossa, tai TPU tuo nykkäyksen vaimentaja. Sitten kaikki on kohdistettu, että se ei tarvitse laittaa kiinni se perämoottori tuohon. Ja en tiedä kuinka terapiaa tää tulee sitten olemaan, todennäköisesti se on vaan päinvastoin. Mutta jos tuossa mopossa ei oikein mikään vaikuta, koska siinä on jo se tehotaso sellainen, että siinä ei mitään helppoja keksejä enää saa, niin jospa se tämä Revinrude, niin jos tässä tulisi niitä vaikutuksia. Eli tällä videolla olisi tarkoitus tehdä vakiopenkitys. Katsotaan, että onko siinä 4 heppaa. Ja nyt mä oon purkanut sen, koska mä oon alkanut selvittää, että miten mä saan jäähytysveen kiertämään tänne. Ja nyt näissä moottoreissa on se vesipumppu tuossa. Se tällä potkuriakselilla pyörittää sitä vesipumppua ja se immee tuosta vettä ja sitten työntää sen tonne ylös. Tässä kotelossa tuolla on tollanen putki, mitä pitkin se tulee. Sitten se tulee tosta reiästä siihen moottoriin. Ja sitten tämä moottori on sellainen, että se vaan sylkee sen käytetyn jäähytysveen sitten tähän pakokaasusekkaan. Tuolta tulee pakokaasu. Ja tämäkin oli tietenkin paljon monimutkaisempi juttu, mitä mä aluksi ajattelin. Aluksi mä vaan mietin, että joo, että mä otan se siipipyörän pois ja sitten mä laitan tuohon nipaan ja siitä vaan sitten seinästä letkulla vettä. Mutta sitten mä älysin, että kun se pukkaa sinne pakokaasusekkaan sen veen, niin sehän tekee tuohon sitten hirvittävä sotku. Ja mun pitää muutenkin tehdä semmonen niinkö peltihuuva tuohon, mikä kerää sen pakokaasu, mihin saa tuo imuri. Toisaalta se kyllä pystyisi keräämään sen veenkin siitä, mutta jotenkin mä en tykkää yhtään siitä ajatuksesta, että tuossa rupeaisi vesi rooskumaan. Joten nyt mä aion tehdä sillä lailla, että elikkä miten? Joo, eli mä aion tukkia tämän mistä se pumppaa sen veen niin alun perin sisään. Mutta nyt mulla tuli tässä uusi aha-elämys heti, että eihän se ratkaise sitä, että se edelleen syytäisi sen vee sitten tonne. No tämä tulppa ratkaisee sen, että jos mä syötän sitä vettä tuosta, niin se ei tuu sitten tuosta ulos. Sitten se menisi sitä putkia pitkin tonne sinne pumppukoteloon ja sitten se vuotaisi sieltä. Mä en yhtään tiedä, että mistä tästä tulee niin ulos se. Onkohan se tuo laakia reikä, mistä se käytetty vesi tulee ulos. Ei se taida ollut. Mutta onko se tuo? Ei se ehkä ole tuokaan. En tiedä, olisiko se sitten tuolla sisällä. No, kumminkin. Mä liimaan tähän tämän tulupan ainakin. Ja se nyt voi olla, että siinä joutuu kärsimään sen, että se ruiskuttaa sitä vettä sinne pakokaasusekkaan. Mutta jos säätää sen virtauksen niin pieneksi, että se parhaassa tapauksessa ehtisi höyrystää sen ja tekee vaan siihen niin tiiviin sen huuvaa, että se ei pääse roiskumaan sitten älyttömästi. Joo, ja sitten vaan tuonne pikaliimalla kiinni. No joo, eihän se voinut mennä helposti. Se jäi pikkusen niinku koholle tosta. Ja sitten tuossa vastakappaleessa on semmonen niinku D-muotoinen reikä, että se ei uppua tuohon.
Nyt mä joutuisin viilaamaan sitten tää tiiviste menee terapiaan. Ei mitään järkeä. Menisikö se silti kuitenkin siihen? Ei se mene, se ottaa kiinni siihen. Mä hakkaan sen vaan kokonaan sisään. Kyllä se saa sitten jotenkin poraattua siitä. Nyt se pikaalima tietenkin irtos, mutta ei se pääse ulos tuo tappi sieltä. No niin, se ei ollut sen kummempi homma. Katsotaanpa voisiko se olla tuo se poistoreikä. Juu, se on. Tuolta menee semmonen vinoporras tuonne lohkoon. Eli se tulee tuosta ulos. Tämä on erittäin hyvä, tämä on täydellistä. Mä tukin vaan tuon, niin sillä päästään siitä ongelmasta. Sitten mä teen toisen poistoreiän tänne kylkeen. No niin, ja tuonne sitten tulppu. Tämä tuli tehtyä vähän tiukemmalla sovitteella. Mutta siinä on tommonen kanta, mistä se saa ehkä pyöritettyä sitten pois. No niin, siellä näkyy männät. Ja yhdessä on kiinni leikkauseläkin. On melko pahaakin jopa. Ai hitsiläinen, kohta mä pääsen viilaamaan noita. Mä teen sitten myöhemmässä vaiheessa sellaisen niin esittelyn tästä moottorista, että minkälainen tekniikka tuolla niin on. Koska tää ei ole semmonen ihan tavallinen kaksitahtimoottori, mikä on mopossa. Vaan tää on niin paljon vanhempaa tekniikkaa. Tässä on ihan erinäköiset männät. Mutta nyt mä avasin tämän siksi, että mä pystyn katsomaan, että mihin kohtiin mä voin tehdä niin se vesisyöttönipa ja ulosoto. Mutta tässä on kyllä aika hankalasti. Ei tässä oikein oo mitään hyvää paikkaa. Ehkä tuohon kannen kylkeen vaan reikä. Sitä pitää pikkusen tasoittaa, että siihen saa tiivistepinnan. Ui, sinne menee korostamuskaa. Ei, toivottavasti ei oo hiekkaa. Eikä se voi olla. Joo, eli nyt pitää ottaa tää imukoteilo irti tästä, että mä yllän porraamaan tuonne. Täällä pitäisi olla tämä moottorin läppäventtiilit. Ja mä tiedän jo etukäteen, että ne on melko surkiat. On kyllä erikoinen systeemi. Tuolla on tommoset ihan pikkuset peltiläpät. Ne on niinku, se virtaus menee tähän suuntaan ja ne läpät on näin. Niin nuo ei kyllä varmasti kovin hyvin virtaa. Mutta no, eipä se varmaan vaikuta, vaikka tekisikin uudet, mutta nuo mä ainakin luultavasti teen uudet. Ja tuolla on vaan niinku tuommoinen, tuosta menee se seos sisään sinne. Elikkä nyt mä vaan porraan tuonne semmoseen, usko 6 millisen reiä. Ja toivon, että se ei mene puhki mihinkään, mihin se ei saisi mennä.
Juu, kyllä se meni sinne vesitilaan. Näyttää justiinsa hyvältä. Ja näin. Se on erittäinkin hyvää. Ja sitten kokeilla, että miten kävi, että tuleeko se nyt vaan tuosta nipasta ulos. Tulle. Pikkusen tihkuu tuolta tiivisteen välistä, mutta siihen pitää ruuvata tuo koppa kiinni. Tämähän onnistui täydellisesti. Voiko mukaan olla? Liikkäs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 25 hammasta. 90, 12 ja 25. Eli se on melkein niin kuin 1:2. No niin, hyvät katsojat, saanko esitellä? Perämoottorin tehopenkkiin kytkeminen kotioloissa. Alkuperäinen jäähdytysjärjestelmä on ohitettu. Näin saamme hallitusti syötettyä jäähdytysveden moottoriin. Nyt mulla menee tuosta, mä tekin tämmöisestä HANA-adapterista ja sitten tuommoisesta messinki-tulpasta. Mä tein tollasen nipaa siihen. Ja sitten täältä tuosta on syöttö, sitten poisto tuolta. Ja täällä on Revinruden kusikoppa. Ja nyt mä kokkelen varovasti avata hanaa. Tuolta tullaan aivan saarella paaneella, niin se pitää tosi vähäsen vaan aukasta. Pitäisi tähän saada vielä semmonen hana. Ja katsotaan, että kuinka paljon roiskuu vettä tuon minun tehopenkin ohjaajainlaitteen päälle. Mä kyllä laitan jonkun pyyhkeen tuohon. Juu, sieltä sitä tulee. Mutta kuten arvasin, niin tämä adapteri vuotaa. Tuo oli liian lyhyt tuo tulppa tuonne kierteeseen, niin sinne pitää laittaa toinen tiivistä. Mutta ei kovin paha. Mutta kyllähän tuo näyttäisi toimivan vallan mainiosti. Ei vuoja mistään. Ainakaan vielä. Nyt puuttuu vielä se pakokaasuimuri, se kerruukoppa tuohon. Mutta sitä mä en tee vielä. Mä haluan tietää, että toimiko tää koko keksintö edes. Elikkä seuraavaksi lyön käyntiin. Sitten on pakokaasuimuri viritetty tuohon. Katsotaan kuinka paljon se vuotaa ohi. Ja sitten huomasin, että kyllähän se alkaa tiputtaa vettä täältä. Elikkä siellä on sisällä joku vuoto. Se saattaa olla se yksi tuluppa, joka se ei ollut niin tiukka siihen reikään. Mä laitoin tonne kupin alle. Ei sen kyllä paljon pitäisi vuotaa sieltä. Ja nyt mä oon kohistanut tämä akseli. Se meni niin tosi helposti tonne sisään. Se liikkuu tossa kevyesti ees taas. Ja siinä on tuo sokkatappi nyt. Tai ei se nyt tietenkään liiku, mutta kun se asensi sinne, niin se meni helposti sinne
niin se meinaa sitä, että se ei ole se ei väännätä sitä mihinkään suuntaan. Ja sitten mulla on tää puusta tehty hökötys tässä. Ja tämä olikin, ensin tää oli aika huono, mutta sitten mä lisäsin tämmöset lisätuet tonne. No näillekin varmaan joku nauraa, että voi hyvänen aika. Nauran kyllä iteekin. Kun mä koitan heiluttaa tätä, niin se tuo koko tehopenkki vähän heiluu. Kyllä tää on nyt jämäkkä, mutta en tiedä sittenkö se rupeaa tärisee. Mä oon kyllä laittanut tonne lukitteet tietenkin tonne pultteihin. Ja sitten mulla on monta puuruuvia tässä. No niin, nämä vois vettää tietenkin tiukalla. Paitsi no joo, nyt mun pitää käyttää tuo akseli vielä irti, koska mä olin löysällä ja nyt se menee taas eri asentoon, niin se saattaa jäädä nytten pinteeseen. No niin, ja sitten olisi paskaruden käynnistysyritys. Ja tää on muistaakseni 9 kuukautta sitten viimeksi käynyt. Ja se silloin toimi. Se venereissun jälkeen tuo kaasari oli mennyt tukkoon ja mä putsasin se. Mutta monesta kun vetuu, että se on taas tukossa. Eipä tämä kyllä varmasti tuu muutenkaan lähtemään käyntiin, koska se vastustaa nyt tuo tehopenkkistä. Eikä mä pysty edes nykäiseen kunnolla. Kokeillaan nyt epätoivoisesti ensimmäinen yritys. No niin, bensaa alkoi heti vuotamaan. Ei siinä, ei siinä. Mutta se ei haittaa. Aha. Miltä tuntuu repiä perämoottoria dynossa? Vielä vähemmältä kuin venneessä. Ei edes yritä. No niin, ja sitten piti sorvata porakoneeseen hylsyadapteriin. Kyllä muuten hyvin sorvautuu tämmönen kromivanadiiniteräs. Se ei ole ollenkaan kovaa, mutta se on vissiin tosi sitkasta. Paskarude ei edes yritä. No niin, eli se olisi taas aikaa kulunut varmaan joku kuukausi. Ja perämoottoriterapia päättyi siihen viimeksi, että moottori ei lähde käyntiin. Harmillinen tilanne. Ja mä siinä siis testasin, että silloin kun se on tuossa tehopenkissä kytkettynä, niin silloin se ei jaksa käynnistyä. Mutta sitten heti kun se irrotti siitä, niin no silloinkin vaivoin lähti. Ja sen joku arvaskin siellä kommenteissa, että ei se jaksa tuota pyörittää. Tai siinä startissa ei jaksa. Ja siinähän ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tehdä jonkinlainen kytkin tuohon akselille. Ja sitten mä siinä mietin, että voi hyvänen aika, että tämähän eskaloituu heti, että mun pitää alkaa tuohon pähkimään jotakin kytkintä. Kyllä siinä taas puhaltelin kun miettiin tätä toimintaa. Mutta sitten kun mä sitä vähän aikaa mietin, niin mä keksin siihen todella hyvän ratkaisu. Ja tässä olisi nyt
Minä en nyt ajaa säästämiseksi, niin en oo kuvannut kun tein nämä, mutta tässä olisi nyt joka pojan perämoottorin tehomittaukseen keskipakokytkisarja. Eli mä totesin, että Tekantilta saa myös perämoottorin viritykseen soveltuvia osia. Eli tämmönen skootterin tämä takavariaattori ja sitten tuo kytkin. Ja sitten sai aika pienellä muokkaamisella tehtyä sopivat osat. Lähinnä tässä oli niinku tämä kytkimen kiinnitys. Tässä on tuo keskiö, missä on tuo mutterin kierre. Niin mä katkasin sen, tuosta katkasin sen. Sitten siellä oli sisällä laakeri, niin se piti ottaa pois. Ja sitten piti tehdä tällainen holkki siihen. Eli tämä saa tuohon akselille. Ja sitten on tää kytkinkello. Tähän piti tehdä tämmönen niin laakeripesä. Tuolla sisällä on 2 kappaletta laakereita. Ja ne ovat mitkä muutkaan kuin erikois-S:n vanhat kampiakselin laakerit. Ne on sisään ajettu 16 000 kierroksilla, niin se ei pitäisi olla vastusta niin paljon. Ja sitten mä laitoin tuonne muutaman tipan moottoriöljyä, että nämä pyöris mahdollisimman herkästi, ei mitään rasvaa. Oikeastaan nyt musta tuntuu, että se moottoriöljykin saattaa olla pikkusen liian jäykkä. Kun tämä ei nyt saisi vastustaa yhtään tuo ressukka perämoottorin käynnistymistä. Kun se on niin hiuskarvan varassa, että lähteekö tommonen, saakko nää revittyä tommosen reviinruden käynti. Ja sitten on tämmönen stopparikappale ja holkki tuohon. Ja justiinsa sain nämä valaamiksi ja totesin, että pitäisi toimia. Elikkä nyt laitetaan ne tuohon akselille. Laitetaan ketju takaisin ja kokeillaan, että päästäänkö juhlimaan. No niin, nyt se olisi asennettu. Ja toimii. Pikkusen vaan välyyksiä. Mutta nyt pitäisi kyllä arvon Evinruden lähteä. Elikkä sitten kokeillaan. Ai jukranpujut. Olisiko se nyt? No niin, elikkä sitten tämmöstä. Tämä kuuluu tähän terapiaan. Käynnistysnarun jumiutuminen. Mutta minä olen motivoitunut. Minä olen levännyt. Jos näet tätä näin helposti voit. Nyt koppa auki. No niin, elikkä tuolta on lähtenyt jousen pää irti. Ai että mahtavaa. Mä oon nimittäin lukenut, että näissä Evinruden malleissa tämä käynnistysjousi on semmonen, että se on tosi vaikea saada sinne. Se on muutenkin yleensä näissä vetokäynnistimissä se jousi on ihan kauhea homma. Mutta ei kai tuo auto. No niin, ja ei muuta kuin kokeile ilman mitään hoidetta tai tietämystä. On kyllä ihmeellisen näköinen systeemi. Mä veikkaan, että nämä lankajutut, niin tämä on tavallaan tää on sekä jousi että samalla semmonen sokka, mikä pitää tätä kellaa täällä. Ja nämä langat on tässä siksi, että se on helppo purkaa jossakin venneessä. Juu, helppo purkaa ja
helppo rikkoa. Nyt vääntyi tuo lanka. Käästää pitää kiinni. Ei kun täällä on ruuvi. Siinä meni loputkin jouset irtosi. Oi jumpe, voi jumpe. Anna mun kaikki kestää. Itse aloitit. Ei, älä. Ei tätä voi saa. Katsokaa, mä en oo vielä hävinnyt tätä. Mä pystyn kiristämään ton jousen. Nyt ei saa irrottaa kouralla otetta vaikka henkineeksi. Ei aiko alkaa käsi väsyä. Ei. Pakko laittaa se ruuvipuristimeen. No niin, meillä on vielä mahdollisuuksia. Mä sain kerittyä sen tuohon. Sitten tuo tikkilanka ja jakari pitää jousen päätä. Nyt pitää vaan keksiä joku, että ehkä nippuside tuohon. Ei. Siinä on liikaa löysää. Nyt loppu kädet, niin vejää hampalata nippu sitten. Nyt on muuten lähellä. Nyt se on keräällä, mutta en kyllä tiedä miten tämä siltikään saa sinne. Mutta kyllä se nyt helpompi on. Tämä on kyllä piinallisen lähellä. Nyt pitäisi vaan saada nippusitteet pois. Ei! No niin, nyt se ehkä on sillä. Nyt pitäisi vaan saada tämä pultti. Pitäisi saada käännettyä, mutta ei saa löysätä. Millä ihmeellä mä se saa? Ei olla mahdollista. Saanko mä sen? Tässä on vielä kirjeellistä. Uskokaa tai älkää, mutta mä saisin. Mutta nyt vaan pitäisi saada tuo naru ulos. Evinrude hävisi. Mä hävisit tämän minulle. Iloisesti vettää takaisin. Jös.
Mä en voi uskoa tätä todeksi. Saa nähdä kauanko se kestää. Ja vaan puoli tuntia kesti. Toimi ja 40 ppm häkkää. No niin, nyt olisi Revinrodella pyöritetty tätä tehopenkkiä ensimmäisen kerran. Ja sehän näytti toimivaa aika lailla niin kuin mä suunnittelinkin. Mutta pari juttua huomasin. No yksi on se, että tästä kuuluu tämä kauhea kilkatus. Se tulee siitä, kun nämä laipat raapasee näitä magneetteja ne jossakin kohdassa. Mutta se ei meinaa mitään. Se on näiden itse tehtyjen viritysten tämmönen normaali ominaisuus, että sieltä kuuluu vähän jotakin käyntiääniä. Ja sitten toinen juttu, minkä mä huomasin, niin nyt mä enää ihmettele, että miksi se erikois SR-rengas pompottaa tässä. Tämähän heitti ihan älyttömästi tämä rulla. Ja sitten se alkoi vapiseen tuo koko systeemi. Se on varmaan joku jotenkin jännästi näyttää, että kun sitä näin pyörittää, niin se ei tässä näytä heittävän niin paljon. Kyllä se ainakin milli heittää. Mutta siinä kun se oli vauhissa, niin se näytti paljon isommalta. Tää on ehkä niin epätasapainossa tää vanne. No, mutta nekin on pikkuvikoja. Korjataan joskus. Ja sitten kolmas juttu, minkä mä huomasin heti, niin vaikka tää on oikeastaan tosi kevyt pyörittää tää rulla. Tässä on se hittausmomentti, mikä kertoo, että kuinka raskasta on kiihyttää, niin se on todella pieni. Se on varmaan alle 1 kgm ja sitten sellaisissa kunnon inertiapenkeissä saattaa olla vaikka 5 kgm. Niin tämä ei periaatteessa ole mitenkään raskas kiihyttää. Mutta silti tuolla kesti ihan huomattavan kauan, että se kiihtyi. En nyt sitten tiedä, mikä se loppunopeus siinä oli. Mutta ei tosiaan. Kyllä mä luulen, että tuo on melko laiska tuo moottori. Yllätyn kyllä, jos siinä on tuo 4 heppaa. Ja siitä päästäänkin siihen, että kun tämähän näyttää muutenkin aina alakanttiin tää mun penkki. Niin se voi olla, että se on kyllä todella surkia se teholukema, mikä nyt tulee tosta. Mutta sen mä aion alkaa korjaamaan aika lailla tämän jälkeen. Elikkä seuraavaksi läppäri kiinni ja katsotaan paljonko se antaa. Oi vitsiläinen, nyt sitä mennään. No niin. Nyt toivottavasti ei iske ramppikuuma.
No niin, arvoisat katsojat, hetki jota olen odottanut vuosia. Ja olipa kyllä melkoinen antikliimaksi. Nimittäin 0,4 heppaa. Ei kyllä nyt on huijattu jo pahasti. Niinku 0 ja piste puuttuu tosta. Miten voi olla? Kyllähän tässä täytyy olla nyt joku aika pahasti pielessä. Mutta tässä on myös heti pari positiivista juttua. Yksi on se, että tää on järkevän näköinen tää käyrä. Siinä ei ole mitään sahaa laittaa. Mutta täällä taustalla on niinku tää vääntö. Niin vääntö on ollut jopa 1 newtoni. Mutta se on mennyt niinku tonne. Tässä olisi taas pikkusen rukattavaa tässä mun ohjelmassa. Ja tässä oli niinku, tää punainen oli ensimmäinen ja siinä meni se kaasu itsestään pienelle ja mä en huomannut sitä ja sitten tällä toisella levyllä mä pittiin pohjoisaa sitä kaasua. Kyllä se Evinrude naukuu 5000 kierrokseen asti mennä. Saattais mennä vielä pitemmällekin. Mutta miten on niinku hädintuskin jaksaa kiihtyä. Se oli täysin oikein se mun arvio, että se vaikutti ihan älyttömän laaskalta. Mutta kyllähän tässä nyt täytyy olla se juttu niin, että Tässä on luultavasti tässä on isot kitkat tässä systeemissä. Teoriassa kyllä tämmöiset laakerit, niin näissä on silti yllättävän pieni se pyörimiskitka. Mä oon joskus näitä tutkinut. Ei näihin laakereihin pitäisi hukkua niinku, silloin kun nämä laakerit on kylmät, niin mä veikkaan, että näihin voi mennä joku 0,3 heppaa. Mutta sitten kun nämä laakerit vähänkään lämpenee, niin sen pitäisi kyllä puota sen tehohäviö. Mutta nyt mä epäilen isommaksi syyksi sitä, että tää on täysin pielessä tämä voima-anturin kalibrointi niin kuin näille tehoille. Koska se todennäköisesti oli jo valmiiksi alakanttiin niissä erikois-S-mittauksissakin. Niin nyt tää on niinku, se ei rekisteröi paljon mitään vääntyä. Tässä kohti tää on kevyt pyörittää, kun nämä ei osu noihin magneetteihin. Mutta nyt se on melko raskas. Mutta tämäkin niinku, koska se hinkkaa näihin, niin silloin se vääntää tätä staattorilevyä. Niin sen pitäisi näkyä sitten täällä. Että sen ei pitäisi niinku vaikuttaa. Jos nyt on oikein ymmärtänyt. Mutta se, että kun se vaan satunnaisesti niinku nappaa siihen. Niin en tiedä, olisiko se, että sillä niinku välillä jää huomaamatta se. Nyt mä voisin veikata, että tämä moottorin todellinen teho on ehkä joku 2,5 heppaa. Ja nyt noiden ongelmien takia siinä menee sitten se 2 heppaa. Ja lopputulos on tämä. No olipa kyllä surkia juttu. Eihän tässä nyt taas päästä sitten eteenpäin ilman muutoksia. Seuraavaksi mun pitää yrittää kalibroida tuo anturi uudestaan ja sitten koittaa pähkiä, että saisinko mä jotenkin mitattua tuosta ne häviöt. Jos tekee sen niinku rullauskokkeen, että kiihdyttää sen vauhtia ja sitten antaa pysähtyä, niin siitä pystyy periaatteessa laskemaan ne häviöt sitten. Joo, eli penkitysyritys jatkuu ja nyt mä vähän tutkin asioita. Minua on nyt erittäin paljon ihmetyttää, että miksi se teholukema on niin alhainen. Ja sitten mä alkoin taas tutkimaan noita tehopenkin koodeja ja sieltähän löytyi aika paha virhe. Ja käydäänpä taas läpi vähän C-koodeja, että mikä se oli. Eli täällä mulla on tällainen funktio, mikä laskee tämän teholukemaa hevosvoimina. Ja siihen syötetään se rullan vääntö, sitten se rullan pyörimisnopeus, tää on niinku radiaania sekunnissa, ja sitten kiihtyvyys radiaania sekunnissa toiseen. Ja sitten se laskee tämän tehon tällä tavalla. Eli vääntö kerrotaan tuolla kulmanopeudella, ja sitten siihen lisätään tämä kiihtyvyys kertaa puoli kertaa tämä rullan hitausmomentti. Ja en tiedä mitä olen ajatellut 4 vuotta sitten tässä, mutta tämä osa on täysin väärin.
Eli tässä ei kuuluisi olla tätä puolella kertomista ja sitten tästä puuttuu vielä yksi toinen kertolasku. Ja tämän pitäisi oikeasti olla tällä tavalla. Kiihtyvyys kerrotaan tuolla hitausmomentilla ja sitten se kerrotaan vielä tällä nopeudella. Mutta periaatteessa tämä ei ollut niin hirviä virhe, koska suuri osa sitten teholukemasta tulee tästä ensimmäisestä osasta. Eli tämä vääntöanturista tuleva lukema kerrotaan tällä nopeudella. Ja sitten koska niissä penkityksissä se kiihtyvyys on aina suhteellisen hias, niin sitten tämä osuus jää pieneksi. Eli ironista kyllä, mutta tämänkään ei pitäisi paljon vaikuttaa. Tämä ei tule vaikuttamaan siihen erikois-SNkään teholukemaan juurikaan. Tai saattaa tämä olla syynä siihen, että erikois-SL se on näyttänyt aina se 1 hepaa alakantti, mutta ei tule 20 heppaa siihen, kun tämän korjaa. Eli nyt se virhe on korjattu sieltä. Ja mä tekin jo vähän analyysiä, että todennäköisesti se ei vaikuta se saattaa lisätä puoli heppaa siihen, mutta se on siltikin tosi alhainen vielä. Mutta sitten mä tajusin myös yhden toisen homman. Kun mä muistin, että kun mä sain ekan kerran tämän moottorin käyntiin, niin mä kokeilin, että miten se ottaa kierroksia. Niin jopa ilman minkäänlaista kuormaakaan, niin se tuntuu, että se tosi hitaasti ottaa kierroksia. Ja sitten mä tajusin, että tässä moottorissahan on tosi iso se vauhtipyörä täällä. Niin se tavallaan se kuluttaa tehua sen hirvittävän vauhtipyörän kiihyttämiseen. Ja mä oon pari vuotta sitten tehnyt sen video niistä kisasähköistä ja sitten mä koitin siinä selittää sitä vauhtipyörän keventämisestä. Eli se vauhtipyörä ei oikeasti syö sitä moottorin tehua, se vaan hiastaa sitä kiihytystä. No tietenkin se tietyissä tilanteissa se voi sitten näkyä sillä, että ihan niin kuin se söisi tehoa. Mutta se pääjuttu on siinä, että sen jälkeen kun se vauhtipyörä on kiihytetty, niin sen jälkeen se ei enää syö mitään tehoa. Eli se moottori antaa kyllä ulos sen saman tehon mitä ennenkin, vaikka siinä olisi kuinka painava vauhtipyörä. Mutta nyt tämän tehomittauksen näkökulmasta, niin nyt kun tässä mun tehopenkissä tämä rulla on niin yllättävän kevyt. Tässä on se hitausmomentti, niin se on tosi pieni. Niin nyt tämä moottorin vauhtipyörä, niin sen osuus kasvaa niin yllättävän suureksi, että se ei ole kovin paljon pienempi mitä tuo tehopenkin rulla. Ja nyt kun tuo tehopenkin mittari, niin se ei tiedä mitään tästä moottorin vauhtipyörästä, niin se ei pysty huomioimaan, että osa sitä tehosta meni tämän Revinruden omaan vauhtipyörän kiihyttämiseen. Mutta nyt se ratkaisu on hyvin yksinkertainen, eli mun pitää hiastaa sitä kiihytystä sillä, että se kiihtyy paljon hitaammin. Niin silloin se suurempi osuus siitä tehosta, niin se tulee tähän vääntövoima-anturiin. Kaikista paras tilanne on se, että ne kierrokset pysyy koko ajan samassa, niin silloin se kaikki teho menee tänne ja ei tarvitse huomioida näitä pyöriviä osia. No jos nyt puhutaan ihan fysiikaalisesti oikein, niin tänne anturiin ei mene mitään tehoa, vaan tämä anturi näkee väännön. Ja sitten teho tulee siitä, että se vääntö kerrotaan tällä kierrosluvulla. No mutta kumminkin mulla on tässä nyt 2 parannuskohdetta. Nyt on se virhe korjattu ja sitten muutetaan se kiihdytys hitaammaksi. Niin kokeillaan sillä. No niin, nyt parani pikkusen, mutta ei ole Revinrutkussa siltikään kovin kehumista 0,7 heppaa.
Täällä tämä vääntökäärä menee jostain sitten tuonne ylös. Ja tässä on teho. 4700 kierrosta. Siinä on niin 0,7 heppaa. En yhtään tiedä paljonko tuota kärsii kierrättä, mutta tuolla lukee, että 4000-5000. Sitten mä säätin tätä, tämä oli täysin pielessä tää kaasari. Tämä on käsittääkseni niin tyhjäkäynti seosruuvi. Että se ei oikeastaan vaikuta täyskaasuun. Mutta tää oli niin ihan liikaa auki. Nyt se pysyy paremmin tyhjäkäynnillä. Mutta kyllä se mun mielestä pikkusen vaikutti täyskaasuun. Se ehkä kuulosti vähän niin kuin, että se olisi laihalla. Ja sitten mä myös äsken tarkistin tämä vääntöanturin kalibroinnin. Eli mulla on tässä tämmönen 2,2 kiloa painaa tämmönen messinkinen painepesuriosa. Ja laittoin tuohon meesseli. Ja sitten mä roikotin tätä tuosta. Sitten mä laskin, että paljonko sen pitäisi näyttää. 6,5 newtonia pitäisi näyttää, niin se näytti 6. Elikkä ei se oo pielessä. Ei se voi olla. Ei ainakaan merkittävästi. Että en tiedä voisiko sitten olla, että se on ihan pahuksen laiska. En tiedä olisiko siinä joku vika. Siellä yhdessä männässä oli niinku kiinnileikkausviiruja. Mutta sen ei minusta pitäisi kauheasti vaikuttaa, kun se käy kumminkin tyhjäkäynti ja se lähtee tosi hyvin käyntiin. Minun kokemuksen mukaan, jos on väliä yläkerta, niin silloin se ei niinku pysy tyhjäkäynnillä. No kokeilenpa nyt semmonen homma kuin pensat. Elikkä mulla on täällä niinku yli vuoden vanhat pensat. Ja sitten siinä on öljynä sitä Motuulin kartti kisaöljyä, mitä mä käytän tuossa Erikos S:ssä. No sen kyllä pitäisi olla, jos on hyvä öljy, niin sen pitäisi vaan lisätä tehoja. Mutta se kärryää niin hirviästi. Tämä ei varmastikaan polta sitä, niin kun se kärryää muutenkin se öljy. Ja sitten kun tämä perämoottori on niin laiska, niin se ei varmaan polta sitä kovin hyvin. Tuolta tulee jo älyttömät öljyt tulee tuolta. Niin mulla on nyt tässä pienkonepensaa. No niin, nyt testasin pienkonepensalla ja sillä tavallisella öljyllä. Ja kärryää kyllä huomattavasti vähemmän. Ja kyllähän sehän vaikutti. Mutta vaikutus on runsaat 0,05 heppaa. Pienkonepensalla 0,72 ja vanhalla pensalla 0,66. No eipä ollut siitä kiinni. Ja nyt tänne alkaa tulemaan aika kammottava oksennus. Se vuotaa pikkusen sitä jäähytysvettä tuolta. Se ei ole varmaan se toinen nippa tiivis ja se vuotaa sitten tonne pakokoteloon. Kyllä täytyy parannella tätä. Tähän pitää tehdä kotelot ympärille, koska täällä kärryää niin hirviästi. Ei ole oikeastaan kivaa, joutuu yskimään täällä. Ihan tyhmää homma. Mutta mulla on kumminkin se häkäämittari, niin mä en kuole tänne. Se ei näytä tekevän häkkää sitten, kun se on lämmennyt. Nyt tässä on yksi ongelma, minkä keksi. Mahdollinen ongelma, mikä saattaa syödä ne tehot, niin voisiko se olla, että kun se tästä alkaa vejättämään, niin se vääntää tätä jotenkin vinnoa ja se sitten syö tuohon nykkäyksen vaimentimeen tai sitten tänne tämän perään laakereihin, niin meneekö se teho sinne. Mutta ei se oikein kyllä vaikuta siltä, kun ei tämä mene kuumaksi. Ei täälläkin ole ihan kylmä tämä. Ja se niin näyttää pyörivän tosi siististi, että se ei niin mitenkään vispaa tässä. Ja sitten on tietenkin nämä tehopenkin laakerit. Mutta teoriassa näitä ei pitäisi syödä. Mutta mä mittaan tästä sen
sen pyörimisvastuskäyrän myöhemmin. Ja nyt tässä voisi periaatteessa julistaa, että Evinrudeessa on vakiona vaan 0,7 heppaa. 4 heppaa huijausta. Amerikkalaiset on huijanneet vuosikymmeniä. Ja nyt kaikkein järkevintä olisi lopettaa penkitys tähän ja aloittaa viritystoimenpiteet. Eli alkaa purkamaan tuota. Mutta mulla on nyt semmonen kutina, että siellä on pensasaantiongelma. Ja minä nyt sen verran haluaisin antaa tälle mahdollisuutta, että jos se ei ole nyt ihan kunnossa, se pitäisi laittaa kuntoon. Ja mun mielestä se teki tässä sillä, että se niinku sammui kesken sen vejätyksen. Se kuulostaa siltä, että se ei saa tarpeeksi bensaa. Se on niinku semmonen uupuneen kuulunen, että se just jaksaa kiihtyä. Niin nyt minä ajattelin vielä lisää hukata aikaa. Eli mä puran tän kaasarin ja sitten mä katson, että olisiko se tukossa se pääsuuti. Koska tässähän tukkiutui silloin, kun mä koitin siellä venneessä tätä, niin se oli mennyt tukkoon se suuti. Mutta jos se ei ole, niin mä koitan porata sitä isommaksi. Tämä on hyvä plääni. Ei varmasti mikään mene pieleen siinä. No niin, eli nyt mulla olisi tässä Evinruden kaasarit purettuna. Näihin ei kannattaisi kyllä järkevää ihmisen koskia. Ja nyt tässä on sellainen erikoisuus, että se pääsuuti on täällä. Mutta se on jumittunut sinne kiinni. Mä yritin vuosi sitten saada se irti. Mä lämmitin tosi paljon. Tää melkein suli tää kammio, mutta ei se lähde sieltä. Ja nyt se voisi porata, mutta sitten kun kerran porraat suuttimia ja se menee liian isoksi, niin se onkin sitten vaikeampi saada takaisin. Mutta nyt mä keksin mestarillisen jutun. Eli tässä on tämä suutin putki, mikä menee tänne. Ja sitten siinä on tämmönen O-rengas ja se tiivistyy tuohon reikään. Että se immee kaiken bensan täältä siitä pääsuuttimesta. Mutta nyt jos mä muokkaan tämä sillä, että tähän saa ruuvattua tämmösen PVK-suuttimen. Ja sitten jätetään tää O-rengas pois ja sitten vielä vähän jyrsitään tuota reikää. Niin sitten me saadaan vaihdettava suutin tähän. Ja nyt tällainen PVK 5 mm suutin, niin siinä on sama kierre kuin tässä M5 mutterissa. Näissä suuttimissa on yleensä semmosia outoja kierteitä. 6 mm suuti ei mene 6 mm mutteri, mutta tää 5 mm menee. Niin nyt mä sorvaan tätä, katkaistaan ja sitten ohennettaan sitä ja sitten mä juotan tämä mutteri siihen. Tähän voisi yrittää tehdä kierteen, mutta tää saattaa olla niin heiveröistä tää messinki, että se halakii ja eikä sitä saa tehtyä pohjaan asti sitä kierrettä. Nyt se on parempi juottaa tämä mutteri siihen. No niin, nyt meillä olisi siellä vaihdettava suutin. Mä laitoin sittenkin ton Dellorto-suuttimen, kun se oli niin pitkä se PVK. Tämän pitäisi mahtua kiinni. Tai sitten ei. Se jää siitä mutterista kahnaamaan. Mun pitää tuo jyrsiä ihan kunnolla pois. No niin, nyt se menee kiinni. Ja nyt meillä on siellä 95 suutin. Mä katsoin silmämääräisesti, että se oli ehkä pikkusen isomman näköinen mitä tuo. Ja nyt, niin ihanaa ja järkevää kaasarijumppaa, perämoottorin kaasarijumppaa. Toivottavasti en kyllä kovin montaa kertaa jaksa vaihtaa tuota. Toivottavasti osuu se jotenkin kohdalle.
No niin, sitten modatulla kaasarilla. No niin, ja sieltä saatiin Revinrude-projektin ensimmäinen ei-vaikuta-tulos. 0,7 heppaa maksimit. Tää punainen on sillä muokatulla kaasarilla. Elikkä suuttimen vaihto ei vaikuta perämoottorin tehoihin. Pitää varmaan kirjata ylös, että mitkä kaikki ei vaikuta, niin taas nyt ensimmäinen. No niin, eli perämoottoriterapia eskaloituu lisää. Eli nyt tämä jatkoi sitä tutkimista, että miksi siinä on niin vähän tehua. Ja sitten mä alkoin epäillä, että jos siinä on sytytyksen ajoitus pielessä. Ja sitten mä kaivoin tämä strobolampu ja rupesin mittaamaan sitä. Ja aika kehnosti näki, mutta se näytti, että se olisi kunnossa. Mutta sitten mä huomasin pikkuhiljaa, että ei se anna toiseen pyttyyn kipinää. Eli kun otti tuluvat pois, niin toiseen tulee koko ajan, mutta toiseen tulee vaan välillä kipinä. Ja sitten mä pistin sen kääntiin ja irrotin tämän ylemmän hatun ja se ei muuttunut mitenkään. Ja sitten mä tein tonne kaikki perushärväämiset, eli mä hioin niitä kärkiä ihan puhtaaksi, hioin ne käreet ja sitten säätin ne välykset sieltä. Ja sitten löytyi selkeä vika tältä tulpahatusta, että siinä ei ollut niin kunnon kontaktia. Se oli ihan pettunut. Ja mä korjasin sen, mutta ei auttanut. Ei vaikuttanut. Ei tietenkään. Se näytti, että se vaikutti. Se niin parani, kun katsoi niitä kipinöitä tässä, mutta se ei siltikään käy tällä sylinterillä. No nyt tulikin sitten mieleen, että olisiko siltä puristukset mennyt tästä sylinteristä. Mutta kyllä mä luulen, että siinä täytyy olla vikaa siinä kipinössä. Koska se oli koko ajan semmonen, että se välillä tuli kipinä ja välillä ei. Eli tämähän menee tähän perinteiseen viaselvittelyyn, että kun olisi tarkoitus mitata potilas, mutta potilas ei pysty juoksemaan tai tekemään mitään muutakaan. Potilaalla on toinen jalka haavassa, merenhaudassa. Mutta katsotaanpas tänne minun varastohyllyyn. Minulla on nimittäin ilo esitellä, ei tuo, vaan tuolla on varaosa Evinrude. Elikkä mä sain lahjoituksena tuollaisen samanlaisen. Kuulemma seissyt jossain vajaan nurkassa ja ei ole tietoa, että toimiko. Mutta jos sitten nyt joitain osia saisi. Saatana Evinrude. Nyt varovasti. No niin, eli nyt sain tämän magneeton auki. Ja täällä on erittäin hyvännäköiset osat. Täällä on ehjät puolet. Ai vitsit. Ai että minä olen tyytyväinen. Kiitoksia vaan lahjoittajalle.
Kyllä nyt nopeeta tämä projekti ainakin 3 viikkoa. No niin, en saanut helposti tätä koko pohjalevyä irti, niin vaihdetaan tää pelkkä puola. Nyt kun näitä vertaa, niin ei ole kyllä välttämättä ihmekään, ettei oikein toimi tää vanha. Paitsi että nyt kävi semmonen kämmi, että koska nämähän ei saa hinkata siihen vauhtipyörään, niin mun olisi pitänyt mitata niin näiden 2 puolen välinen etäisyys. Nyt se pitää vaan jotenkin mutulla laittaa kohille. Mitataan paljonko tästä on tähän kampiakseliin. 64,4. Laitetaan varalta vielä hapeettoman poostajaa tuon. Eihän tuota johtoa saatto. Ei tietenkään. Joo, nyt vissiin saa se sinne. Sitten vielä tää etäisyys. Kuusi 82. No niin, nyt se on aivan justi. Entäs tuo? Ai että jes, nyt sieltä tulee. Tosi vähän oli sillä, että ensin näytti, että ei tuu, sitten yhtäkkiä alkoi tulla. Kyllä se nyt on paljon terveemmän olon. Kyllä nyt lähtee. No niin, eli uusi puolo ei auttanut. Se mukaan taas aluksi näytti, että se auttoi, mutta ei. Ja sitten siinä raapiin päätäni ja alkoi jo käydä aika epätoivoiseksi. Mietin kaikkea, että mitä mä nyt en tee, että tässä ei mene niin puolta vuotta taas. Sitten mä alkoin jopa epäillä, että siitä olisi puristukset mennyt tuosta toisesta sylinteristä. Mä suunnittelin jo, että mä aukasen kannen tai puraan koko moottoria ensin huolella se, että saadaan mitattua ne vakiotehot. No sitten mä onneksi keksin, että mä voin helposti testata sen puristusjutun, että mä nykkiin sitä aina toinen tuloppa irti ja koitin tunnustella, että onko siinä eroa. Niin se tuntui, että tässä ylemmässä sylinterissä on paremmat puristukset, eli se ei voi olla siitä kiinni. Ja sitten mä alkoin taas käymään läpi noita sytytysosia ja sitten mä arvelin, että ehkä tää tulpanjohto on rikki tuolta juuresta. Ja sitten mä irrotin tuon tulpanjohon, mikä ei sekään ollut mikään helppo homma, koska se menee tuolla, se kiertää tuolla, nyt se on näkyvillä, mutta se ei silloin ollut. Ja sitten mä huomasin, että tämä tulpanjohto, mikä ei anna kipinä, niin se meneekin siihen toiseen puoleen. Eli mä vaihtoin väärän puolen. Ja tässä on nyt se toinen. Ja tämä on oikeasti rikki. Se on tuosta lyönyt ulos sen kipin. Ja mä ihmettelinkin, että sieltä kuuluu aina semmonen napsahus, kun sitä nykii, niin se on aina tuosta napsauttanut sen kipinä ulos. Eli aivan päiväselvä vika. Se ei ole missään vaiheessa käynyt molemmilla sylintereillä.
Ja se on aika jännä, kun ei sitä, jos ei ole ennen kuullut tollasta, niin ei sitä kyllä pysty erottaa. Ja sitten mä otin tästä varaosakoneesta sen toisen puolen ja vaihtoin senkin sinne. Ja kyllä kuulkaa alkoi pärähtämään. Nyt se käy molemmilla sylintereillä. Ja en kuvannut, mutta voi sanoa, että oli muuten pieni ero. Kyllä mä nyt uskon, että siinä täytyy olla se ainakin 2,5 heppoa, ehkä 3. Ja en vielä mitannut sitä, kun ei ollut tuota läppäriä mukana, mutta nyt kytketään taas tuo dyno-toimintaa ja kokeillaan. Josko me nyt saatais hieno tulos. Ei jumalauta. Kyllä menee vaikeaksi. No niin, eli tässähän toteutuu justiinsa se vesikatastrofi, mitä mä pelkäsin. Mutta hyvinkin eri tavalla, mitä luulin. Eli vaikka laitoin metalliputke sisään tämä, se näyttää, että tuo moottori tekee niin painetta tänne. Se rupeaa sylkemään hirveällä paineella. Niin tämä lensi ulos tää letku täältä ja sitten suhkutti pitkin poikin. Jollain ihmeen ilivellä läppäri on vielä kuiva. On siinä pari pisaraa. Aina on jotakin. Nyt yhden vejo sai, mutta pitää vielä pari saada lisää. Mutta vaan 1,9 heppoa. Pitääköhän tuo letku se tuo jollain tiiliskiveellä tonne? Niin, nyt laitetaan tämmönen 2 kilon painoinen painepesurin runko tähän. Jos se nyt karkaa, niin on ihme. No niin, ei hyvin suju. Elikkä seuraava havainto. Nyt kun mä yritän uudestaan käynnistää sitä, niin se on niinku jumissa se moottori ensin. Mä epäilen, että leikkaisiko sen nytten kiinni, mutta no sitten se alkoi pyörii. Tästä kun mä nyin sitä, niin tuonne tulee kuplia. Elikkä kyllä siinä vuotaa se
Sylinteri vuotaa vesitilaa. Elikkä se täyttyy veellä. Ja sen takia se tekee painetta tuonne poistoon. Elikkä kyllä se oli oikein se mun sekin epäilys, että siinä voisi olla kannantiiviste mennyt. Tämähän on aivan fiasko, tää on täydellinen fiasko. Mutta tulipa sieltä sentään 2 heppaa vuotavalla tiivisteellä. Oikein kuuluu semmonen holovaaminen. Ja neste liikkuu tuossa letkillä, kun vetelee tätä. No niin, eli siinä olisi 2 ruumista. Kyllä vettää sanattomaksi taas. Että niinku kannentiiviste paskana, totta kai. Eikä se voi oikein mikään muu ollut. Mä siinä videon alussa sanoin, että tää perämoottori antaa nyt terapiaa, koska tuo erikoisessa tuottaa niin paljon pettymyksiä. Se on nyttenkin rikki tuossa. Mutta tämähän osoittautui katastrofiksi heti saman tien. Mutta mullahan on tässä nyt tää varaosamoottori, joka saattaa olla toimiva. Se nyt varmaan vaatii vaan kaasarin putsauksen. En oo kyllä koottanut nykiä sitä, että onko siinä puristuksia. Tai hei, kokkilunpa. Ei, se on jumissa. Se on leikannut kiinni. Joo. Elikkä ei oo siitäkään mihinkään. Mä tässä menisin ruveta sanomaan, että nyt on polttava kysymys, että kokeilenko mä vaan saman tien tuolla. Koska siinä on sellainen vaikeus nyt, että kun mä oon niin periaatteen mies, kun mä tämän moottorin jo hankin ja esittelin se siinä ekassa jaksossa, niin sitten mä ajattelin, että se on tämä, mikä pitää virittää. Mutta jos tuo on kerran jumissa, niin en mä sitten tee sitäkään. Mutta sen minä oon päättänyt, että mun pitää saada ne vakiotehot mitattua, koska se on niin tylsää semmonen, että ei tiedetä tarkkaan, että paljonko se antaa vakiona. Sitten viritetään ja sitten pohditaan, että joo, on se varmaan nyt tehokkaampi. No minä nyt irrotan ton kannen ja katsotaan, että mitä siellä on. Eihän se periaatteessa ole pahaa korjata, jos se on vaan se kannen tiivistä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Joo, tulppa on täysin veestä märkä. Tuolta näkee, että siellä on paljon vettä. Perinois. Mutta tämähän on mukavaa, tämä värkkääminen. Senhän takia tätä tehdään, että on jotakin tekemistä. Joo, no kannenpultit on aika löysällä. Tämähän on aivan löysällä. Oo, semmonen kansi. Ja sitten tietääkseni näissä on niinku, tää on paperitiivistä. Kannen tiiviste on paperia ihan kokonaan. Ja tuoltahan se on mennyt. Hirvittävä reikä tuolla. Mutta jos mä vaan hommaan tätä tämmöstä paperia, mitähän erikoispaperia tää on? Pitää vähän tutkia. No niin, eli nyt kun Pascarbe on tässä telakalla, mä tilasin sen kannentiivisteen. Jospa me sitten saatais se vakioteholukeema viimein sieltä. Niin sillä väliin aloitetaan eräs toinen sivuprojekti. Ja nyt minulla on täällä tämmönen laatikko.
Ja siinä lukee Xometry, eli nyt mulla on uusi sponsori, Xometry. Ja he on nyt sponsoroineet mulle tämmösen laatikon. Ja tää Xometry on sellainen netissä toimiva mekaanisten osien valmistuspalvelu. Näiltä voi tilata kaikkia mekaanisia osia, CNC-koneistettuja, 3D-tulostettuja, sitten levyistä leikattuja. Ja minulla olisi täällä nyt CNC-koneistetut uudet osat tuohon tehopenkkiin. Nämä oli kyllä paljon paremmin pakattu, mutta mä nyt vaan rekvisiitaksi laitoin nämä uudestaan tänne. Eli tässä olisi kenties tärkeä osa, eli uusi tämmönen staattorilevy tuohon sähköjarruun. Ja sitten on uudet laakeripesät tuohon. Ja tulee sellaiset kunnolliset kartio-rullalaakerit. Ja sitten on uudet nämä noitten roottorien kiinnikelaipat. Ja katsotaan tähän väliin Xometryn nettisivu ja sitten niiden tarjouspyyntösovellus. Eli tässä olisi nämä Xometryn nettisivut. Tästä näkee kaikki nämä teknologiat, että millä tavalla voidaan valmistaa näitä osia. CNC-koneistusta, 3D-tulostusta, sitten ohutlevy leikkausta ja taivutusta. Sitten on jopa painevalua, tämä on vissiin niin kuin muoviosille ja sitten on myös ilmeisesti metallivalua, muottiin valetaan, alipainevaluu. Sitten on puristamalla, onkohan tämä nyt jauhepuristus. Kaikenlaista pystyy tekemään. Eli tämä on se ultimaattinen palvelu minun kaltaisille tekijöille, että ei tarvitse lisää häärätä itse niitä osia kuukausikaupalla, vaan riittääkö se 3D-malli ja sitten täältä tilaa. Ja tästä kun painaa, niin pääsee tuohon tarjouspyyntösovellukseen. Ja jos nyt katsotaan esimerkki, että miten tämä toimii, niin tässä on tämä mun staattorilevy mallinnettuna. Ja sitten mä oon tallentanut tämä sellaiseksi step-tiedostoksi. Ja sitten vaan raahataan se step-tiedosto tähän. Ja nyt se rupeaa analysoimaan sitä, että miten se kannattaisi valmistaa ja arvioi se hinnan. Mutta tässä on nyt väärin tämä, mä haluan, että se on alumiinia. Ja sitten tätä ei voi leikata levyistä, kun siinä pitää olla niin tarkkoja nuo reijät, niin mä voin tästä vaihtaa sitä. Eli vaihtan tästä teknologiasta CNC-koneistus ja sitten alumiini 6063. Ja sitten tästä voi tämän pintaviimeistely voi valita täältä vaikka anodisointi, sininen väri vaikka. Ja sitten tästä voi laittaa tämän toleranssiluokan, että kuinka tarkkoja pitää olla, niin kuin ne, jos pitää olla joku tosi tarkka reikä, niin tästä voi valita sitten tiukemman tämän toleranssi. Ja sitten jos pitää tehdä kierteitä, niin tähän voi laittaa, että monenko reikään pitää tehdä kierteet. Silloin pitää myös laittaa sellainen lisäpiirustus, että minne ne kierteet pitää tehdä. Ja sitten on pinnan laatu, kuinka siliä pinta pitää olla. Ja sitten voi laittaa lasermerkintöjä, kaiverrusta. Ja sitten tästä saa vielä jotakin lopputarkastusjuttuja valittua. Ja tässä on sitten näkyvissä tämä osahinta. Eli tässä on hyvin helppo tämmöinen automaattinen prosessi. Ja hinnan näkee heti, ei tarvi alkaa soittelemaan mihinkään ja pyytelen tarjouksia ja ottamaan. No niin, ja selitetäänpä sitten, että miksi mä oon tilannut nuo osat tähän. Eli kun mä tein joskus 3,5 vuotta sitten tämän jarrupenkin, niin tämähän on semmonen matalalla budjetilla tehty viritys. Ja tässä on niinku, mä oon tehnyt vaneerista tämä staattorilevy, se on niinku koivuvaneeria. Ja sitten tuolla sisällä on laakeripesät, mitkä pitelee sellaisia kuulalaakereita, niin nekin on vaneeria. Ja mä tekin sen pääosin siksi puusta, kun mä en edes tiennyt, että voiko tää toimia tää koko viritys, että pystyykö tää tuottamaan tarpeeksi niin jarrutusvoimaa, että sillä pystyy mittaamaan tommosen mopon tehoja. Ja voi sanoa kyllä, että pystyy. Tää toimii hämmästyttävän hyvin, vaikka siinä onkin puuta tuo.
Mutta tässä on sitten sellainen ongelma, että minkä mä oon jo aika monesti maininnut, että kun tää näin pyörittää, niin se silleen niinku, se ei pysy tasaisena tuo ilmarako, vaan se jotenkin vääntyilee. Ja sitten varsinkin silloin, kun tää on niinku käynnissä ja se rupeaa jarruttaa, niin silloin se niinku imaasee näitä roottoreita kiinni noihin magneetteihin. Ja jos sitä joku ei vielä tiennyt, niin tämmöisen jarrun tarkoitus, niin se nimenomaan ei ole imaasta näitä roottoreita kiinni. Nämä ei sais hinkata näihin magneetteihin, vaan se jarrutus tapahtuu silleen niin ilman kontaktia, että se, kun näihin magneetteihin tulee magneettikenttä, joka menee tästä tämän levyn läpi, niin sitten kun tämä levy pyörii siinä magneettikentässä, niin se vastustaa sitä pyörimistä. Eli nyt mä oon tilannut sen takia nämä jämäkämmät osat siihen. Nyt kun nämä laakeripesät tulee niin etäälle tästä levystä ja sitten mä laitan vielä semmoset kartiorullalaakarit, niin sen ei pitäisi pystyä sitten imaaseen kiinni näitä magneetteja. Ja oikeastaan tätä voisi kyllä käyttää näinkin, mutta mulla on semmoinen ajatus, että mä haluan saada absoluuttisen tarkan teholukema. Ja sitä ei nyt pysty saamaan, koska mä en oo kalibroinut tai mä en oo mitannut näitä pyörimiskitkoja tässä. Ja se niiden kitkojen mittaaminen on periaatteessa helppo, että tää vaan kiihdytetään vauhtia ja sitten mitataan, että millä tahilla se hiastuu. Ja sitten tallennetaan se data siitä hiastumisesta ja sitten aina siinä tehomittauksessa katsotaan siitä, että paljonko meni tehoa niihin kitkoihin. Mutta nyt mä en pysty tekemään sitä hiastuskoetta sen takia, että kun tämä hinkkaa välillä, niin sitten kun se yrittää, se raapii tätä staattorilevyä, mikä hiastaa sitä, niin se näkyy siinä hiastuskäyrässä, mutta sitten taas kun mitataan tehoa, niin se sama raapiminen, niin se tulee myös tänne voima-anturiin. Niin se meni sitten siinä kohti pieleen se niiden häviöiden kompensointi. Eli jotta mä voin mitata ne kitkähäviöt tässä mahdollisimman tarkasti, niin mun pitää eka saada tästä semmonen, että se ei raavinnoita. Eli siinä olisi nyt syy tuohon, että miksi mä hankin nuo. Ja mä ajattelin, että tämän perämoottorin tehomittauksen näkökulmasta niin se on vielä tärkeämpi, koska tässä on vähemmän tehoa, niin sitten se on suhteessa enemmän epätarkka se mittaus, jos niitä kitkähäviöitä ei ole mitattu. Ja kyllähän se on muutenkin hyvä nyt tehdä tää kunnolla, koska jos jonain päivänä erikoisessa tuottaa 20 heppaa, niin tää saattaa alkaa jo vähän kärsimään tää vaneerisysteemi. Jossain kohti se ei ehkä enää kestä. Ja sitten jos tämä saa semmoiseksi todella kestäväksi, että se kestää monta minuuttia jarruttaa putkeen, niin sitten mä voisin tehdä sellaisia kuormitustestejä, niin näkee, että miten vaikka se pakoputken lämpötila käyttäytyy pitkässä kuormituksessa. Nyt mä en ole viittinyt oikein tehdä semmosia, kun nämä kuumenee sen hinkkaamisen takia niin paljon täältä. Eli seuraavaksi aletaan purkamaan tuota tehopenkkiä ja vaihdetaan sinne nuo paremmat osat. Toivon mukaan siinä ei tule kovin paljon komplikaatiota. Joo, ja on kyllä todella hienosti koneistettu nämä osat. En olisi itse valaamalla saanut koskaan tämmöisiä tehtyä. Ja sitten näissä osissa oli myös jotain tarkkuusvaatimuksia. Esimerkiksi tämä laakerin reikä, niin se on muutama sadasosan pienempi kuin se laakeri, että se saa tiukasti siihen. Tämän pitäisi olla pikkusen alle 55 milliä. 5492. Ja sitten oli myös nämä magneettitankojen reijät. Näistä työnnetään ne tasan 40 milliset tangot läpi. 3992. Jaha, ja nyt erikoislujan lukitteen käyttö kostautuu.
todella vaikea saada irti näitä. Ja eikä tietenkään ole mitään voimaväärintä. Tulikohan tähänkin laitettua sitä lukitetta? Ja tästä minä olen oikein erityisen ylpeä, että tämä pyöritysrulla on vanha peräkärryn vanne. Ei ole sentään tuon minun omaan peräkärryn vanne. Mutta maksoi 10 käytettynä. Tämä keskityskappale kannattaisi olla varmaan metallia, eikä 3D-tulostettua muovia. Silloin se saattaisi keskittääkin tuon vanteen. Juu, ja tässä on pikkusen sulanut. Tämä on pahiten sulanut. Tämäkin on aika pahasti. Ja minä tietysti tyhmänä tulostin PLAsta nämä Kelan rungot. Ja tää PLA kestää kaikkein huonoiten lämpöä. Mutta tämä ei haittaa niin kauan, kun siinä ei mene mikään oikosluku. Ei siinä pitäisi mennä, kun tässä käämilangassa on paksu eriste. Siinä on joku polyesteri eriste. Vaikka tää sullaisi kokonaan pois sitten, niin sinne ei pitäisi haitata. Ei ole kyllä fiksun näköinen. Eipä sitä kukaan näe. No niin, ja sitten irrotetaan käämit. Nämä on oikeastaan koko projektin vaativin osuus. Taas siis näiden käämien tekeminen silloin aikana. Olisinko mä näitä joku pari viikkoa tehnyt. Yhtenä iltana 20 asteen pakkasessa siellä. Piti välillä lämmittää ittiä kuumailmapuhaltimella. Joten mä toivon todella, että nämä ei missään vaiheessa mene rikki. Ei kyllä pitäisi millään mennä rikki, kun tosiaan tää on eristettyä lankaa. Ja sitten mä oon päällöstänyt tämän vielä niinkö hartsilla. Mutta tietenkin mulla on semmonen kauhea pelko, että mitä jos nämä jotenkin vähän värisee ja sitten se hinkkaa paskaksi se eristee sieltä. Saattaa olla turha pelko. Mutta tuossa on itse asiassa, en tiedä mistä on tullut, mutta tuosta on mennyt eristepuhki. Se on vissiin tuolla pohjalla hinkannut. Tässä vaneerilevyssä on sellaiset urat tossa, että se mahtuu olemaan tuo langan pää siellä. En tiedä miten on voinut tuosta mennä rikki. Ja enpä kyllä muista enää näiden kelojen nimiä, kun silloin kun mä kasasin tämän, niin mä nimesin nämä kaikki kelat. Joku taisi olla Kleopatra ja sitten nämä pienemmät kelat, mitkä oli mun ensimmäiset prototyyppikelat, niin no 2 oli Aatami ja Eeva, kun ne oli ensimmäiset. Sitten toiset 2 taisi olla Iines ja Aku. Jaha, ja nämä onkin sitten jumissa. No niin, täällä kävi nyt tämmönen homma, että tuo hajosi tuo keskiö.
Ja nyt on erittäin suuri vaara, että tää alkaa purkautua tää kello. Ehkä se ei ihan niin helposti, kun se on kumminkin, se hartsi on liimannut sen tästä ulkopuolelta. Mutta saa kyllä olla varovainen. No, se on toistaiseksi hei. Tuolta lähti pikkusen auki. No niin, nyt taas tää koko viritys purettu. Ja pakko kyllä sanoa, että ei tää vaneeri kovin huono oo ollut. No, mä olin edelleen tiukat nää reijät. Ja se laakerikin oli tässä aika tiukassa. Halavalla budjetilla tehyksin, niin ajoi asiansa kyllä hyvin. Ainut minkä mä nyt olisin muuttanut tässä, niin nämä laakerit pitäisi olla niin etäämällä tästä levystä. Niin sitten tulisi jäykempi, että se ei pääsisi taipumaan se akseli ympärillä niin helposti. No niin, ja sitten katsotaan, onko uusi levy samaa kokoinen kuin vanha. Mä teen tämän saman mallin perusteella. Tai en oo sitten 100 varma, että olisinko tehnyt tähän vanhaan levyyn jotakin viime hetken muutoksia. No, tätä etäisyyttä muutin. Kyllähän nuo sattuu kohille. Elikkä ei tarvinnut alkaa huutamaan vielä. Mutta yksi minkä huomasin, niin mä en muistanut, että mä olin ohentanut tästä, kun tää akseli on muuten 30 millinen, se on tästä keskeltä 30, mutta mä pikkusen ohensin näköjään tästä, että saa helpommin nuo laakerit tuonne. Niin mä en muistanut tuota, ja nyt tää ei onnistu, kun nyt mulla tulee ne laakerit tänne kauemmaksi. Niin mun pitäisi joko holkittaa, että mä taas sitten tehdä kokonaan uusi akseli. Mutta mä tajan tehdä nyt uuden akselin, kun musta tuntuu, että tässä oli pikkusen heittoa ja mä en silloin oikein osannut tehdä sitä kunnolla. Niin jos nyt tekisi tämä uudestaan, niin saa vielä paremmin siitä. No niin, eli nyt alkaa tämä homma ehkä hankalin osuus. Eli mun pitää asentaa nämä tangot näihin reikiin. Ja näissä on nyt tämmönen ahdistussovite. Se pitää olla siksi, että nämä ei vaan lähde liikkumaan nämä tangot. Ja ettei ne magneettikelat joudu sitten puristuksiin. Tai näin mä oon ainakin järkeillyt. Luultavastihan se ei tietenkään oikeasti vaikuta, mutta... Ja nyt mun suunnitelma on se, että mä kuumennan tämän levy johonkin 200 asteeseen. Niin sitten tämän reijän pitäisi olla laajentunut riittävästi, niin tämän pitäisi sujahtaa sitä läpi. Ja sitten koska se pitää saada justiinsa oikean kohta, niin mulla on tässä tämmönen spaceri. Ja sitten tässä tangossa on tää päätylevy. Niin sitten mun pitää vaan tiputtaa se siihen. Ja nyt mä aikoin käyttää kaasutuhoa, mutta siitä loppu kaasu. Niin pitää nyt kokeilla kuumailmapuhaltimilla. Mä vähän epäilen, että saako tällä tarpeeksi kuumaksi sitä. Mutta mulla on tässä eristettä. Sitten tällä pohjalla on tämmönen, minkä pitäisi heijastaa sitä lämpöä takaisin. Ja sitten laitetaan vielä vanhat housut tähän. Ja sitten mulla on tässä tämmönen lämpömittari. Niin laitetaan tämä tänne viereen. Sitten kun tämä näyttää 150, niin sitten luulisi, että se on tästä ainakin 200 asteen. Tai ei kun laitetaan se tuonne reikään. Joo, tässä melkein vartin puhalteli ja
ei sitä oikein saa kuumaksi tuolla. Se pitää sillä kaasutoholla, että se varmasti saa niinkö tarpeeksi isoksi tuon reiin. Jos se jämähtää puoleen väliin, niin silloin alkaa taistelu. Sormi jäi väliin, kipiää kävi, mutta taas mennä. Ja se pyörii siinä, edelleen pyörii. Niin vähempikin lämmitys riittää. Nyt tässä on ongelma, kun mä en voi irrottaa tätä levyä ennen kuin se on jäänyt kiinni. Ja sitten kun mä lämmitän ton toisen, niin tää saattaa irrota. Kyllä on taas tehnyt elämästä helppoa. Ei oo vieläkään jäänyt kiinni. Nyt se jäi kiinni tuo 76 ja tämäkin on nyt kuuma tää tanko. Muuten hyvä systeemi, mutta tosiaan sitten kun mä asennan näitä lisää, niin sitä mukaan tipahtaa aina edellinen pois. Mutta ei se ehkä pitäisi, jos en kuumenna liikaa. Ja sitten kun se uusi tanko on aina kylmempi. Ja ensimmäinen, joka ei aio mennä. No niin, ja tämä liikahti. Tietysti kun itse tyhmänä meni liikuttamaan sitä. Ei, nyt se tipahti alaspäin. Pui. No niin, nyt tää alkaa mennä vaikeaksi, kun nämä muut alkaa liikkumaan. Nyt mä teen tällä, että mä pistän 2 tämmöstä rättiä tähän, mitkä on kastettu jääkylmään vetteen. Niin ne, jos nämä estäis näitä muita kuumenemista sitten. Pohos siinä alkaa mennä anturi paskaksi. Ja se tuntuu, että se menee tosi hyvin tonne, eikä tämän tarvi olla edes hirveän kuuma. Koitan vähemmän lämmittää tätä, jos nämä ei tipahtaisi. Mutta vaikka nämä liikkuisikin, niin se ei näyttänyt olevan kovin hirviä homma. Kun ne ei kerran jäsähä siihen, niin niitä pystyy napuuttamalla liikuttamaan. Niin siinä ei tapahdu katastrofia, vaikka nämä tipahtaisikin. Saatana! Ei vittu.
No niin, ja se tippuu. No niin, eli nyt olisi pari viikkoa taas kulunut. Mä oon niin raivolla tehnyt tätä, että mä lopetin kuvaamisen. Tuli siinä taas todettua, että työtä on enemmän kuin tarpeeksi ja ei sitten jaksanut kuvata enää oikein. Mutta nyt tosiaan olisi viimein aika hyvässä vaiheessa, että tässä on nyt kasattuna kaikki nämä kelat. Ne on kiinnitetty. Sitten on laakeripesät. Ja täällä on nyt kartiorullalaakerin tämä kooli tuossa. Ja toisella puolella on samanlainen. Ja sitten minun piti sorvata tämä uusi akseli. Tämäkin oli aivan todella hidas työ, kuten arvata saattaa. Tällä kertaa mä yritin, että se olisi niinku mahdollisimman vähän heittoa tulisi. Ja mulla meni taas joku tunti kiinnittää se aihiokappale sorviin sillä, että se pyöri siinä ilman heittoja. Ja kyllä se nyt onnistui hyvin, mutta ei vieläkään täydellisesti. Siinä taas olla joku 300 heittoa. Sitten kun olin saanut sorvattua sillä, että näissä päissä ei ollut käytännössä heittoa, niin sitten tässä keskellä oli joku 300 heittoa. Mutta ehkä se täytyy hyväksyä. Tämähän on siis niinku vejetty akseli. Tämä on se raakapinta tässä näin. Ja nyt kun mä sitä mietin, niin ei tämmönen vejetty akseli ole varmaan niinku etes suora. Se on oikeastaan aika ihme, että se on niinkin suora, että siinä on vain 300 heittoa nyt. Mutta eiköhän tämä ole riittävän hyvä. Sitten siinä on nämä kiilaurat. Nämä piti työstää tylsällä jyrsintapilla, kun parempaa ei ollut. Just tuli semmoset, että ne välttää. Ja nyt tässä on tämmönen alumiininen holkki sille vanteelle, että se pitäisi tulla ihan keskelle. Ja nämä magneettikilat tuotti taas odottamattomia vaikeuksia. Näistä niinku ehkä 3 oli semmosia, että ne oli liian tiukasti siinä tankojen ympärillä, niin sitten nämä pikkusen hajosi, kun mä vettiin ne ulos. Ja sitten mä joutuin siinä asentaessa hiomaan sieltä sisältä isommaksi ja sitten nämä vähän niinku jonkun millin verran levisi sillä, että se ei mahtunut enää kunnolla siihen. Niin sitten joutui lämmittämään ja hiomaan ja hirviän varovasti tekemään, että se ei vaan purkaudu. Ois voinut luulla, että nämä kelat olisi vaan voinut latoa tähän ja ruuvit vaan kiinni, mutta ei. Se oli 2-3 tuntia, että mä sain nämä kaikki tähän taas. Mutta semmoista se on, kun itse tekee. Ei kai tässä muuta voi sanoa. Mutta luulis, että se on nyt parempi kuin se puinen versio. Ja seuraavaksi sitten asennetaan tuo akseli ja laakerit ja sitten nuo roottorit sinne. Ja nyt minulla on täällä oikeat kunnon kartiolaakerit, FAG-merkkiset. Sitten on oikeaa laakerirasvaa. Mitään en tiedä laakerirasvoista, mutta tämä oli niinku ainut semmonen, jossa selvästi luki, että käy kaikkea. Muut oli semmosia ihmekoodeja vaan. Toivon mukaan on hyvä piima. Ja nyt mä oon tässä jo tehnyt koesovituksen ja tässähän pitää säätää tarkasti noitten roottorien etäisyys näihin magneetteihin. Niin nyt mulla on täällä, mä oon jo säätänyt se, mulla on tämmöisellä simmellä, mulla on 0,2 ja 0,3 millisiä simmejä, mitä mä tilasin netistä. Niin näillä saa se aivan niinkö täydellisesti säädettyä. Elikkä nyt lyödään se kassa ja no eipä oo valmis. Sitten pitää kytkiä nuo kelat ja tuohon pitää laittaa kumipusla.
Ja tässä on minun tämän päivän työllistä. Tästä näkee tämän homman koomisuus, että mä oon niinku 12 aikaa aamupäivällä, niin mä oon tässä ennustanut, että näihin kuluisi 2 tuntia 15 minuuttia ja kello olisi 14.45, kun mä oon tehnyt nämä, mutta se olikin 16.45, kun mä sain nämä tehtyä. Nämä olisi ollut tehty niin 18.15, mutta näitä ei ole vielä tehty ja kello on nyt yli 12 yöllä. On tämä kyllä. On tämä. Mutta mitäpä mies ei tekisi mopoja ja perämoottorien viritysten eteen. No niin, ja nythän mä tajusin, että mulla ei ole mitään pölysuojaa näille laakereille. Mä voisin kyllä 3D-tulostaa tähän pölysuojat. Mutta nyt tähän hätää ei saa ja mä oon nyt liian tohkeessaan tehnyt tuntikausia, niin se on pakko nyt lyödä kassa. Pölysuojat laitetaan sitten X vuoden päästä. Nyt minulla on täällä spaceri ja sitten 3 simmiä. No niin, sehän ei mene. Ai että se pyörii hienosti. Ja mitään hinkkaamista ei kuulu, ainakaan vielä. Ja siellä on nyt semmonen milli-ilimarko. Se on aika paljon. Tässä olisi optimaalinen varmaan joku 0,3 tai 0,4 milliä. Mutta koska ne on vähän eri korkeuksilla nämä kelat, ja sitten nämä roottoritkaan ei ole täysin heitottomat, niin siihen on pakko ottaa vähän enemmän peliä. Mutta sitten kun ne laakerit kiristää, niin sen pitäisi mennä johonkin 0,7 milliä. Mutta sitä ei vielä tiedä, mitä sitten tapahtuu, kun laittaa virrat päälle, että imaseeko se sen verran kiinni, että riittääkö se 0,7 milliä. Mutta nyt kun siellä on ne kartiolaakerit ja ne laakeripesät on etäällä toisistaan, niin nyt tästä pitäisi tulla semmonen jäykkä laakerointi, että sen ei pitäisi pystyä taipumaan niin millekään sivulle. Jaha. Kiilaa ei saa paikalle. Pitää lyhentää se. Ja ei, ne simmit piti laittaa tuonne ensin.
nyt olisi äherretty taas ja nyt se olisi paikallaan. Ja rupeaa kyllä vaikuttamaan ihan hyvältä. Tosi semmonen ikävä juttu oli, että sitten kun mä olin kytkenyt nämä kelat, niin sitten mä hoksasin mitata, että eihän vaan ole mikään oikosluusa tähän keskilevyyn. Koska nyt kun tää keskilevy on metallia, niin jos nämä jotenkin on oikosluusa näihin tankoihin, jos nämä eristeet on rikki, niin sittenhän se vettää oikosluu. Niin kuinka ollakaan, sehän oli. Tai no ei nyt ollut ihan oikosluusa, mutta 300 ohmia oli niinkö resistanssia. Ja sehän oli meinas olla taas ihan hirveä järkytys, että kyllä taas oli lähellä lentää työkalut seinään. Mutta sitten mä aika nopeasti sain irrottamalla näitä niin selvitetty, että mikä se on. Ja sehän oli tämä yksi näistä alkuperäisistä kelloista. Mutta se ei ole sinällään ihmekään, kun näissä ei ole niin mitään päätyeristeitä. Näissä uudemmissa kelloissa on päätyeristeet. Niin se on jommasta kummasta päästä pikkusen hinkannut sen risteen pois ja se vähän ottaa kiinni. Mutta mä sitten kytkin tämän kokonaan irti. Ei sen pitäisi juurikaan vaikuttaa. Tässä on niin kauheasti tehoa näissä muissa magneeteissa, että jos yksi puuttuu, niin sen ei luulisi kauheasti vaikuttua. Kirjoitin tuohon, että varmasti muistaa, että mikä tuo on. Ja sitten toisen ongelman huomasin, tässä tämän puolen roottorissa on hirveästi heittoa tuossa. Se on niinku, nyt se on melkein kiinni ja nyt on niinku 1,5 milliä välyistä. Vaikka mä aikaisemmin sorvasin nämä isoilla sorvilla tasaiseksi. Mutta siinä on joku mennyt mönkään, se oli varmaan vinossa kiinni siinä laipassa. Ja täällä on nyt tää anturi paremmin kiinnitetty. Tuossa on kumipusla nyt. Tuo oli tarkoitus tehdä jo ajat sitten tuohon. Nyt sen pitäisi niinku, siihen ei pitäisi tulla nyt niin teräviä värinöitä. Tähän ei kyllä nyt pitäisi tulla muutenkaan mitään värinöitä, kun tää pyörii täysin tasaisesti. Se ei hinkkaa mitenkään. Mutta tehdäänpä nyt tuomiotesti, eli kokeillaan se, miksi mä etes lähdin parantelemaan tätä, että kun tähän laittaa virrat päälle, niin imaseeko se kiinni näihin, imaseeko se nämä roottorit kiinni tonne. No niin, eli Piltemaa hitsauskone on nyt päällä. Ja sitten mä laitan tuolta läppäriltä virrat päälle. Niin katsotaanpa, että menneekö jummiin tuosta. Nyt se on puoliteholla. Ei se ainakaan selvästi liiku. Ja nyt on hauska, kun tuntee, miten tää toimii. Se nyt vastustaa tätä pyörimistä, vaikka täällä ei mikään osu yhteen. Mutta kyllä mä kuulen, että se ottaa pikkusen kiinni. Jaha, ja savut nousi hojan lattiasta. Eihän tämä voinut mennä hyvin, ei. Ei saada vieläkään. Kuulikko, ei penkitetä vieläkään. Ei, syttyköhän se palaamaan. No niin, ja mikäs meni rikki? Nyt näyttää, että sieltä hajosi kondensaattorit. Tuo iso vihriä paukahti kokonaan. Sitten tuolla vasemmalla on tommonen pienempi. Sekin on mennyt. Ja sitten tuo punainen on lähtenyt irti tuosta juotoksesta. Ja en kyllä tiedä miten on mennyt, mutta mä mittasin, että tämä kaikista tärkein osa, tämä iso transistori, niin tää on eheä.
Tämä ohjaa sitä virtaa ja jos tää olisi särkynyt, niin se tarkoittaisi, että täällä on joku paha suunnittelu mukaan edelleen. Koska silloin kun mä tein tämän, niin se kerran kärähti heti. Ja sitten se ratkaisu oli tää punainen konkka. Tämä poisti sitten sellaisen jännitepiikin. Ja sitten mä laitoin oikeastaan varalta sinne vielä niinku nämä 2 muuta konkkaa lisäksi. Mutta nyt ne on hajonnut. Elikkä tää vaikuttaa vähän siltä, että ei meinaa mitään. Jostain syystä tää punainen on irronnut, mutta laitetaan se vaan takaisin ja sitten nämä räjähtäneet konkat pois. Sen pitäisi toimia pelkällä tällä punaisella. Ja nyt mä epäilen, että se vika on ollut se, että tää punainen on lähtenyt ensin irti tuolta. Ja sitten sen jälkeen tähän on taas tullut niitä jännitepiikkejä, niin nämä ei ole sitten kestänyt, kun nämä on elektrolyyttikonkkia. Ja näissä on 160 volttia tuo jännite. Mutta tähän saattoi tulla niinku 200 voltin piikkejä. Mutta se ei ole mennyt vielä niin pahaksi, että ei ole kärähtänyt tämä vielä. Elikkä ei paha. Pikkusen vaan vielä säätään, niin kohta saadaan Revinrode penkitettyä kunnolla. No niin, elikkä nyt tämä video alkaa olla jo ihan kauhean pitkä. Ja niin paljon kuin mä toivoinkin, että mä saisin tähän semmosen täydellisen penkityksen sille, niin että sais niinku varmasti tietää se vakioteho ilman mitään muttia, niin se ei nyt näytä onnistua. Elikkä se täytyy sitten tehdä seuraavassa videossa. Olen kyllä erittäin pahoillani. Mutta nyt on saatu kumminkin tää tehopenkki päivitettyä hienoksi. Tai hienoksi ja hienoksi. Jesaria, syheröitä. Mutta siinä on kumminkin nyt kaikki CNC:llä tehdyt osat. Kiitoksia erittäin paljon Xometrylle osista. Suosittelen kyllä Xometryä. Jos on tarvetta tehopenki CNC-osille, niin sinne vaan tilausta. No niin, elikkäs kiitoksia katsomisesta, perämoottoriterapia moneskohan osa. Ja nähdään seuraavassa videossa.